sellaisessa tilanteessa sun mielestä niin kuin maailmassa, jos me katsotaan vaikka taloutta, niin ollaanko sun mielestä sitä mieltä, että tämä ei niin tavallaan enää parane? Jos se onkin sitten vaan niin, että tämä suuri keskiluokkaistuminen, mistä puhutaan, se tapahtuukin vaan sitä aasialaisille ja se tapahtuu afrikkalaisille. Kehittyvissä talouksissa niin, se ei tapahdu meille, se ei tapahdu Suomelle, se ei tapahdu niin kuin Euroopalle, vaan se tapahtuu niin kuin globaalisti jollekin muulle, joka on tietysti niin kuin mahtavaa, eikö niin? On hienoa, niin kuin, jos sä katsot aggregaattia, eli koko kuvaa, niin silloinhan paranee keskijärvokin. Niin se on niin koko ajan ihmisiä vähemmän on köyhyydessä, vähemmän ihmisiä kuolee nälkää, tauteihin kaikkea. Ne, nyt ollaan jossain tilanteessa muuten on paremmin kuin koskaan aikaisemmin. Kyllä, just maailmassa. Näin. Mutta itse tavallaan niin kuin kysymys kuuluu, että meneekö tämä niin kuin tavallaan meille koskaan paremmin? Joo. Se on Euroopalle itse tai Suomelle? Mä oon optimisti. Mä oon aina ollut, mutta se ponnistaa enemmänkin siitä, ei niinkään pelkästään taloustieteestä kuin uskosta tieteeseen. Me ollaan niin kuin uskomattoman lyhyessä ajassa ratkaistu uskomattoman vaikeita ongelmia. Ja tosiaan, kun me katsotaan niitä niukkoja resursseja, joita meillä on tällä hetkellä jaossa, niin tämä on niin kuin siirtymävaiheen ongelma. Meidän työvoimaresurssihan niukkenee koko ajan. Mm. Ja koko ajan pitäisi niin kuin automatisoida ja tehdä tehokkaammin, ja jonkun pitäisi hoitaa ne mummotkin sitten, kun jo niin kuin nuoret ikäluokat on pienempiä. Ja kaikki, mitä me tehdään teknologiassa, on itse asiassa vastausta siihen. Mutta tässä vaiheessa, kun meillä on valtavat ikäluokat vielä, jotka pitäisi olla jossain määrin pitempään töissä, ja nuoret tulee markkinaan, ja sitten meillä on tämä uudelleen laskelmointi päällä, jossa rahoitusmarkkinoiden Goldilocks-kuvion jälkeen todettiinkin, että ehkä se maailma etenekään ihan näin, niin me ollaan niin kuin ankkurit irti tilanteessa, jossa me ollaan siirtymävaiheessa, jossa tämä poliittisen vakauden menetys on se suuri riski. Mä oon optimisti. Ehdottomasti tämä saadaan paikattua. Mutta kysymys kuuluu, kuinka paljon kansasta on optimisteja ja kuinka paljon pessimistejä. Nyt kun ei ole enää mitään siinä välissä, ei ole vasenta eikä oikeeta, vaan niitä, jotka ei usko enää, että tämä voi ikinä pelastua sillä, että me tehdään tästä maailmasta yksi suuri halaileva perhe globalisaation kautta. Ne uskoo, että pannaan rajat kielikään keskenämme ja sitten vaan niin lapioida, luodaan rahaa täällä keskenämme ja kyllä se siitä. Niin sehän ei missään nimessä ole se väylä. Mutta ne uskoo siihen enemmän kuin ne uskoo tähän. Ja silloin tullaan hyvin nopeasti siihen, että mitä yritykset tekee, millaisia työpaikkoja syntyy, ketkä työllistyy. Ja mä niin kuin pitkään katsoin, mä olin huolestunut kehittyvien talouksien tilanteesta siinä, että niin kuin, meillähän oli se etu, kun me teollistuttiin, että me kiivettiin niin kuin pikkuhiljaa value added ketjuun ylöspäin. Ja me niin kuin kehitettiin teknologioita ja sitä mukaan keskiluokka kasvu sai parempaa liksaa ja hyötyjen oli aina vain enemmän koulutettu ja yhteiskunta parani. Se on niin kuin sellainen hieno hallittu systeemi, jolla koulutus, työpaikkojen taso, palkkataso, kaikki seurasi toisiaan. Ja nyt me ollaan tultu siihen vaiheeseen, että meillä teolliset paikat, työpaikat vähenee. Ja kehittyvissä talouksissa me edellytetään, että ne hyppää suoraan 0-100. Eli ne ottaa ne robotit heti ja puhtaat teknologiat. Ja ne ei kiipeäkään. Ei kiipeäkään. Sitä keskiluokkaa kasvattavaa tapaa ylöspäin. Tässä oli ekonomisti hyvä juttu just Vietnamista. Että jotenkin on onnistunut toteuttamaan siellä sen oman taloutensa kehittämisen, vaikka ne on hyväksynyt niitä parempia teknologioita. Et mun mielestä se on niin todella rohkaiseva, että voidaan luoda, että uusia työpaikkoja syntyy, vaikka se teknologinen kehitys hyväksytään. Koska sitähän niin kuin jotkut kuvittelevat, että Suomessakin antaa ihmiselle pienemmät lapiot. Mutta siihen, niin siitä se lähtee. Mutta siitähän se ei missään. Tuottavuus on kaiken ajaa. Mäkin uskon siihen, että tulee uusia työpaikkoja. Mä uskon siihen ehdottomasti, että jotkut vanhat menee, se on musta ihan selvä asia. Ja sitten tulee uusia. Joo. Ei meillä ole niin kuin hevosen kengittäjäkään yhtään niin paljon kuin meillä oli 100 vuotta sitten. Mutta meillä on niin kuin jotain muuta juttuja, mitä ei ollut aikaisemmin. Mutta se kysymys tavallaan kuuluu se, että kuinka kauan siihen niin kuin menee. Tavallaan jotenkin siis tämä aikaperspektiivi on jotenkin hankala, että tässä on ollut nyt mitä 7-8 vuotta on kärsitty niin kuin viloja ja nälkää. Niin koska tämä niin kuin loppuu? Koska me ollaan niin kuin siinä pisteessä, vai niin kuin tavallaan, että jotenkin se niin kuin näköalattomuus yhdistettynä siihen niin kuin uskon puutteeseen johtaa sitten niin kuin siihen, tiedäksä, että sitten vaan niin kuin tekee mieli olla 4-rajajarrutuksessa ja todetaan, että niin kuin ei mennä mihinkään. Että itse asiassa tämäkin on niin kuin parempi todennäköisesti mikään, mikä tulee tuolta. No niin kuin siinä niin kuin kuppipuoliksi täynnättävässä ajatella voi sanoa, että siinä niin kuin 2 vuotta taaksepäin kun ajattelee, niin musta oli hämmentävää, mä oon vähän science fiction buff, joten mä aina intoilen niistä kirjoituksista ja digitalisaation mielestä loistavaa ja robotikalla. Ihmiset voi tehdä siitä niin kuin itsellensä loistavan tulevaisuuden ja korjata kaikki valtavat ongelmat, jotka meillä oli liittyneet ympäristöitä mihin tahansa. Ja sitten mä ihmettelin, kuka mua ei innostunut. Ja sitten mä tuon sitten vähän tyhmäksi mun ekonomistiluennoissa, kun mä päätin sen semmoiseen niin kuin nousujohteisiin. Ja sitten siellä istui yrittäjä ja katsomassa, että nimi on irronnut vähän todellisuudesta. 2 vuotta sen jälkeen, kun niistä kohkasi, ihmiset puhuu sitä, lehdet kirjoittaa. Se on älyttömän nopeasti tullut arkipäiväksi. Sitten puhuttiin vielä ihan vähän aikaa sitten siitä, että suuret ja pienet yritykset ei tee yhteistyötä. Ja startupit on tuolla omassa hermettisesti suljetusmaailmassa. Ja kukaan iso ei ole kiinnostunut. Nyt jokainen isompi firma katsoo startup-yhteistyötä, hakee teknologisia sokkeja itsensä hyppäyttämistä sieltä. Et, niin kuin teollisuus, yritykset, palvelut, kaikki tekee sitä jo, mutta tämä kansallisvaltiokysymys on iso.
Niin, eli nyt tullaan kuppipuoliksi. Niin, tyhjä kysymys, että onko tämä niin kansallisvaltioiden tulevaisuus? Aivan, niitä on taas politiikkaa, mutta niin siis niillä olisi varmasti tilaus, koska me nähdään, että kansallisuuksien valtio, niin kuin EU, siinä on vaikea rakentaa tehokkaita kyllä. rakenteita ja saada ihmiset komittoitumaan siihen teemaan. Mitä jos me ajatellaankin tavallaan se väärin? Mitä jos ei se ole kansallisvaltiokysymys? Mitä jos, niin kuin, jos me haetaan niin aina niin skaalalla isompana? Mitäs me pitäisikin hakea sitä skaalalla pienempänä? Mutta varmaan se todellisuus on niinku puolivaiheessa. Se ei ole fragmentaatio sillä, että pannaan rajat pystyyn ja leikitään, vaan pienissä kokonaisuuksissa kyläyhteisössä palataan metsään. Niin. Vaan se on jotenkin se, että digitalisaatio mahdollistaa se, että me voidaan metsästä käsin tehdä maailmaa. Ja sitten se semmoinen, toivon mukaan, kun mehän ollaan lähetty, ja tämä on suomalaisen yhteiskunnan ongelma, että me ollaan ulkoistettu lähestulkoon kaikki. Mm-hmm. Meillä on joku hyvä virkamies, meillä on loistavia virkamiehiä hoitamassa kaikki meidän ongelmat. Mulla ei ole valtaa, mutta ei mulla ole vastuutakaan. Mm. Mutta toivottavasti se joukkohtamisen kulttuuri, joka vähitellen leviää tänne muuallekin, tekee, mutta taas vastuussa on tämmöinen valta. Mm. Tietysti täys niin kuin, valta tarkoittaa kaikista itselleen vastuuta. Niin, ja silloin kuuluu se, että miten se hyvinvointi yhteiskunnan turvaverkko rakennetaan. Ja tämä on tämmöiselle valtiolle kuin Suomi, jolla nyt on kalliit rakenteet, jäykät ja vanhanaikaiset, hyvät palvelut kyllä, mutta vanhanaikaiset toteutettu. Miten se uudistaa ne uusiksi? Kauheat uponeet kustannukset näihin. Hirveä vastustus uudella tavalla tekemiseen. Ihan varmasti valtavia mahdollisuuksia tehdä paremmalla tavalla. Niin. Mutta sitten se kysymys tavallaan kuuluu, että kuinka kauan tämä niinku tavallaan kestää enää nämä niinku rakenteet tai järjestelmät, kysyy tämmöiset niinku poliittisista, vaikka niinku EU tai mikä tahansa muu, sitä, että ollaan hävitty jotenkin semmoinen iso ajatus edistysuskosta, kun meillä on kuitenkin Suomessakin aina ajateltu niin, että kyllä se seuraavalla sukupolvella on niinku paremmin ja kaikki. Joo, tämä on pelottavaa. Ja meiltä on niinku hävinnyt jotenkin se kokonaan. Ja sitten se talous ei kasva. Joo. Se ei niin kuin mene mihinkään. Joo, ja ensimmäiset indikaatiot siitä, että seuraava sukupolvi menee itse asiassa vähän huonommin. Niin. Tai se polku, jota ne tekee, niin se ei ole samassa vauhdissa kuin se oli meillä ei. Tai meidän vanhemmilla, niin. jotka hyppäsivät aina niin melkoisen kulmakerran ylöspäin. Että nämä on ne pelottavat. Ja taas kerran palataan siihen, että talouden suurin uhka on se poliittinen epävakaus. Tavallaan se polku, millä me ollaan Trumpit Yhdysvalloissa ja Putinin ja... Mutta nehän ei ole toisistaan irrallaan, eikö vaan? Ei, koska niin seuraa. Mä jotenkin ajattelin sen niin, että sitä paitsi, että Trump on niin seuraus. Joo, se on. Se, niin, se on, sehän on tyytymättömyyden manifestaatio. Kyllä, just näin. Omalla tavallaan. Se on niin kuin seuraus siitä, joka itse asiassa generoi sit tavallaan sitä niin kuin oravan pyörää, joka liittyy sit siihen, että se tuo siihen niin kuin tavallaan talouskasvuun ikään kuin sitä epävarmuutta. Ja. Joka sitten taas generoi lisää sitä niin kuin poliittista epävarmuutta, joka tulee sitten näkyviin brexitteinä ja Trumpeina ja niin kuin milloin minäkin. Mutta että mä en, siis me ollaan tähän mennessä, aina tulee kupruja, mennään alaspäin, tulee shokki ja vielä koko ajan ihmiskunta on pystynyt parempaan. Mutta se ei se tuho ole helppoa ja varmasti tulee vielä niinku todella rankkoja asioita tässä matkan varrella ennen kuin me klierataan, mutta mun teknologia, elinkeinoelämä ja nämä kehittyvien talouksien koulutustason nousu uskovaisuuteni on sen verran suurta, että sieltä löytyy ne ratkaisut myöskin, joilla tämä parannettaisiin. Mutta se on mielenkiintoista katsoa, miten yritykset uudistuu jo. Niin. Sitten se, että jääkö se Suomeen vai ei, on se kysymys. Että... Niin. Mutta firmathan on niinku nopeampia sen takia, että jotenkin markkinatalouden dynamiikka... Niin, ne kuolee koska, kyllä, koska ne kuolee helpommin. Markkinatalouden dynamiikka pitää huolen siitä, että jos et sä oot tosi nopea, jos et sä niinku tavallaan, niinku, jos sä teet koko ajan vääriä analyysiä toimintaympäristöstä, sä ajattelet, että kyllä tää tästä niinku hoituu. Joo, ne vaan ollaan tästä, kyllä tää tästä niinku tavallaan hoituu, niin sit sua ei ole enää olemassa. Että sit on kysymys siitä, että jääkö ne Suomeen vai eikö ne jää niinku Suomeen? Miksi ne jäisi Suomeen? Se on jännä, ja sitten tullaan taas tähän inhimilliseen piirteeseen, että kun puhutaan firmoista, niin me leikataan ikään kuin ihmiset pois sieltä, on niin kuin entiteettejä, jotka toimivat, mutta siellä on aina omistaja taustalla. Mm. Ja sitten se omistaja on aika, sillä on aina joku konteksti, ja se nähdään, on nähty, kun yritykset ilmoittaa, että mistä ne lähtee pois ja minne jää, niin kyllä aina yleensä, jos on ulkomainenkin firma, jossain määrin painaa, että mikä on sen kotimarkkina, missä on lähtösi. Mm. Meillä on valtavan vahvoja suomalaisia omistajia, ja sitten meillä on ympäri Suomea firmoja sellaisissa paikoissa, että minä vaikka Hämeessä asunkin, en ymmärrä, miksi se siellä on. Jotka sanoo, että täältä ihan hyvin voi tehdä meidän bisnestä. Niin just niin. Niin ne on jotenkin, ne on komittoitunut siihen paikkaan, ne ei niinku optimoi Helsinkiin. Ja sitten ne sanoo, että jos ne lähtisi muuten Suomesta, ne ei tulisi Helsinkiin. Esimerkiksi. Tai siis jos ne lähtisi sieltä, missä ne nyt on, ne ei tulisi Helsinkiin, vaan ne lähtisi kokonaan muualle. Mutta ihminen on outo olento. Se haluaa niinku niukkuudesta, siis ensinnäkin voisi tietysti kysyä, että miksi hemmetissä täällä yleensä on ihmisiä Suomessa. Täällä on pitkä osa vuotta, aika pimeitä, vähän aikaa valossa ja sitten aika kylmä ja tulee helpompi niinku ikävä talvi ja niinku, oikeasti aika vähän ja niinku kaikkea. Niin, niin miten sitten niinku Helsinki olisi esimerkiksi niin paljon parempi? Miksei mikä tahansa alue ole? Ja sitten tullaan taas siihen, että jos sä teet korkean arvonlisäyksen tuotetta, niin kyllä suomalaiset työvoimaa kannattaa käyttää. Niin. Muuten turha kuvitella, että tässä niinku ruvetaan palkoa kilpailemaan. Niin, ei me Puolaksi muuteta. Ei tämä väen määrä edes riitä tekemään sitä halvan työvoiman maata. Se on pakko olla kohtuullinen liksa ja sitten huippuhyvät tuotteet. Ne, jotka tekee
huippuhyviä tuotteita pystyy tekemään niitä lähestulkoon missä vaan, jos logistiikka toimii. Eli se tavara pitää saada pois sieltä. Ja sitten kun se suomalainen omistaja uskoo, niin sit se houkuttelee ulkomaisen omistajan kanssa. Mm. Et ei se ole niin, että siis tähän mennessä ulkomaiset firmat on lähestulkoon pelkästään tullut tänne suomalaisten raaka-aineen perästä. Me ollaan edelleen niin raaka-aineen tuottajamme, että on ollut kaivannaiset silloin yhdessä niin. Nyt tulee metsän perässä, kyllä, metsähän kyllä. On edelleen rikkaus. Joo. Varmaan tulisi puhtaan veden perässä joo. Ja sitten tulee datan perässä, eli lääkefirmoja, joita haluaa hyödyntää sitä. Mutta jos meillä on niin huippusuomalaisia firmoja, ne tuo kumppaneita väkisinkin tänne, ja Meyerwerftin tulo Suomeen on mun mielestä nimenomaan se alihankintaketjun ylistys. Mm. Että ne suomalaiset firmat, jotka olivat siinä ketjussa, tarkoitti, että tänne kannatti tulla, pitää telakkatoimintaa edelleen. Mm. Ja sen tähden, suomalainen pääoma on paras houkutin ulkomaalaiselle pääomalle. Muuten me myydään varaaka-aineita, joka on yleensä matala jalostusasteen kuttu. Mitä muuta sun mielestä pitäisi tehdä sitten, kun niin kuin jotenkin korkeasti koulutettu väestö, eikä vaan sen perässä se porukka täällä. Sitten on kiva, että on niin meitä raaka-aineitakin. Sitten suomalainen pääoma. Joo. Mitä muuta? Kyllä mä luulen, että loppujen lopuksi täytyy olla sit se sääntelyn keveys. Niin. Että kyllä se niin kuin, kaikki on hoidettu ja se on suorastaan niin kuin, itsekin aina vetää henkeä ja sanoo sen vielä kerran, mutta se on ihan totta. Mutta se sääntelyn keveys tarkoittaa markkinoiden avaamista. Niin, ja se tulee aiheuttaa vastustusta ja muuta. Mutta kyllä mä luulen, siis mulle se mielenkiintoisen tietysti on oman taustani tähän, että kun mä oon tullut velkapuolelta näihin kuvioihin, on sen oman pääoman tärkeys. Et aikaisemmin, kun aina sai velkarahaa suurin piirtein, jos halusi, niin ei, se oma pääoma pystyy olemaan pieni. Ja nyt kun pankit vaaditaan enemmän, niin yritykset vaaditaan vielä enemmän. Ja silloin me ollaan jo niin kuin siinä omistamisen sfäärissä. Ja jos löytyy niin kuin syvätaskuinen omistaja, joka uskaltaa ottaa riskiä, niin, ja se tekee sen Suomessa, niin sittenhän me ollaan, niin kuin, ei ole mitään taivas on kattona, ajattelee jotain maskia tai muita, jotka kyllä, tekee kyllä. Ihan uskomattomia niin, juttuja tuolla. Kyllähän se näkee, mistä kyllä, se ponnistaa. Ja sitten fiksu valtio, tänään oli Hesarissa kirjoitus siitä, että voiko valtio valita voittajia. Valtio voi yrittää ratkaista suuria ongelmia ja vapauttaa se kenttä yksityisen sektorin tehdä siihen se ratkaisu. Ja kun ne teki sitä enemmän fiksusti, vähemmän byrokraattisesti, taas siihen, että kuinka monen luvan kautta pääsee tänne ja tonne, niin ei se muuta vaadi. Siellä on tietysti säätely, verotus ja työmarkkinat. Mm. Uskotko sä tämmöisiä niin kuin tavallaan jakamistalouteen liittyviä juttuja, kun mietitään vaikka tätä hyvinvointiyhteiskuntaa ja kaikkea muuta, niin meillä on olemassa niin kuin jakamistalouteen liittyviä firmoja, mitä maailman suurin hotelliyhtiö taitaa yöllä mitattuna olla jo, Airbnb, jolla ei ole itsellänsä yhtään hotellia ja kaikkea muuta. Mutta tavallaan mikä se on se, niin kuin sen tuottama lisäarvo kansantaloudelle? Mikä se on tavallaan niin kuin se juttu, nämä, niin kuin tavallaan, jotka kulkevat niin kuin rajojen yli ja tiedät sä niin kuin tavallaan... Joo, jotka ei välttämättä niin rekisteröidy mihinkään, tiedätkö ja kaikkea muuta. Se on sitten sen kansallisvaltion haaste, että miten, ja sitten kaikkien kansallisvaltiot, miten ne jakaa sen, niin, miten se, niin kuin, tavallaan mitä jaat, se tekee voittona. Sen lisäarvon, mikä se tavallaan, mitä se semmoinen niin kuin ihan jättiläisyritys sit oikeasti tosiasiallisesti tuottaa. Kyllä, se on tosi suuri haaste kaikille valtioille. Ja se on yhtä lailla mielenkiintoista kysyä, että tämä MyData-kehitys nyt, että siis datahan on tulevaisuuden varaisuusinstrumentti, ja meillä kaikilla on oma, meidän pitäisi hoitaa sitä niin, että se kasvaa, kyllä. Niin mikä tähän saa se. Mutta mehän ollaan jostain syystä Suomessa itse asiassa oltu tuossa ihan hyviä, niin kuin, esimerkiksi vaikkapa terveystietojen osalta jostain syystä. Joo, niin me ollaan, niin kuin... jaetaan sitä aika vapaasti, ja idea on se, että sille syntyisi niin lisäarvoa se, että yritykset tulee. Se on ollut hyvä houkutin, se on raaka-aine. Mutta jos ajatellaan, että millä kaikilla olisi, että nyt ruvetaan määrittämään sitä tiedon sfääriä, että se ei ole niin kuin jonkun monopolin käsissä, vaan se on mun dataa, niin mä saan myydä sitä tai antaa sitä ja saada siitä hyötyä itselleni. Niin sen sfäärin kehittyminen ja siellä se jakaminen ja sitten sen arvottaminen, niin en mä tiedä kuka lakimies tällä hetkellä, kellä Suomessa olisi ekspertiisiä sanoa, että näin se kannattaisi tehdä. Et kyllähän tämä muuttuu niin nopeasti. Niin. Taas se sääntelykehikko ja se, mistä puhutaan, se vaatii, se on varmaan niin kuin oikeustieteellinen ongelma enemmän kuin sellainen. Niin, että ensin pitäisi katsoa, että miten se kannattaa tehdä, että se luo markkinaa sen sijaan, että se tuhoisi sitä. Niin. Ja antaisi sen arvon datasta kasvaa mahdollisimman suureksi. Ja sitten se, että se pystytään jakamaan oikeudenmukaisesti. Mikä se sitten on? Se on niin subjektiivinen termi, millä se korvaisi. Mutta katsotaan, mitä sillä kukkakin tarkoittaa sillä oikeudenmukaisuudella. Mutta toisaalta digitalisaatio ja se data tarkoittaa asioita läpinäkyvämpiä. Niin, pitäisi pystyä saada niistä kiinni eri tavalla kuin aikaisemmin, kun me pystyttiin piilottelemaan kabinetteihin asioita. Niin. Ja se läpinäkyvyys jakamistaloudessa antaa mulle uskoa. Ja sitten tietysti kansallisvaltiot voi vielä, niin kuin nähdään Uberin tapauksessa, niin panna vähän painetta, että asiat tehdään tietyllä tavalla. Niin kyllähän siitä syntyy varmaan sellainen malli, mutta siinä ei saisi syntyä kauheita valtiollista kilpailua. Se pitäisi olla vähän niin kuin ylikansallisesti sovittu, kuin se tehdään. Ja tässä tullaan sitten niin kuin internet governance ja nämä kysymykset, että kun pitäisi pienenkin maan sopia siellä ja saada oma siivunsa ehkä elinkeinoelämänkin, niin kuin me tehdään nyt tämä valta joko tässä uudella mantereella.
jossa niinku tää raaka-aine, joka on dataan pikkasen vielä niinku huonosti määritetty, kuka saa omistaa sen kulla. Niin sinne pitäisi panna ehdottomasti enemmän pateja. Mutta se läpinäkyvyys, jonka se mahdollistaa, niin sit toivon mukaan mahdollistaa senkin, että me saadaan siitä semmoinen ote, että se on. Mutta se on valtavan hieno lupaus ja jakamistalous, koska se mahdollistaa, että aika pienelläkin osuudella voi tulla mukaan. Kyllä. Tehdä oman siivunsa, tehdä erilaisia asioita, tehdä semmoista, mitä ehkä haluukin tehdä enemmän, saada siitä jopa joku palkinto. Että ei tarvitse pro bono tehdä kaikkea ja luottaa siihen, että sitten vaan valtio ylläpitää mua. Vaan jossakin tulevaisuudessa. Niin, niin taas valta ja vastuu kohtaakaan, niin, että yksilö joo, tekee kyllä. Ja yksilö joo. Sitten saa siitä palkintonsa. Joo. Olen optimisti. Tässäkin asiassa.